No heippa kaikille. Ja ensimmäiseksi sydämestäni ja sielustani suuret kiitokset siitä, että teitä on jo 3000. Se on valtavan iso määrä ja mä haluan sanoa sen, että mä oon sydämestäni kiitollinen siitä, että te olette siellä ja mä arvostan sydämestäni ja sielustani sitä, että te olette siellä. Jokainen teistä on tärkeä. Jokainen teistä, jokainen teidän kirjoittama kommentti. Se, että te olette siellä, niin se saa mut tekemään tätä. Sillä on valtavan suuri merkitys. Se antaa tälle kaikelle tarkoituksen. Ja nyt lähdetään tekemään juhlatulkintaa niin sanotusti. Ja mä tuun tekemään niin, että mä teen ensin kollektiivisen viestin yhteisesti. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, mitä siitä täytyy selventää. Eli selvennetään sitten jokaiselle horoskooppimerkille jotkut tietyt kortit tai joku tietty kortti, jotta me saadaan teille jokaiselle horoskooppimerkille vielä tarkennusta tähän viestiin, joka nyt tässä hetkessä halutaan meidän kuulevan. Korkeimmasta valosta, korkeimmasta voimasta, iloksi, valoksi ja rakkaudeksi, korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi. Mä pyydän sitä viestiä, joka nyt suurimpana, tärkeimpänä haluaa tulla tällä videolla teille sanotuksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Mikä on se viesti? Yin-energia. Vastaanottava energia numero 2. Maailmojen välissä. Between worlds. Ja siunattu. Blessed. Siellä on 2, 3 ja 22. Ja jonkinlaista, mulla tulee tästä Yin kortista mieleen myös Empress, eli hallitsijatar-kortti, koska se edustaa tota pyhää feminiinienergiaa. Ja Empress-korttihan on uuden luoja. Hän pystyy synnyttämään mitä tahansa uutta, antamaan uuden elämän rakkaudelle, elämälle, sanoille, mille tahansa. Ja jonkinlaisen kahden eri maailman välissä täällä nyt joku teistä on. Eli se uuden luomisen aika on tässä hetkessä. Ja täällä näkyykin tämä flamingo on siellä. Toinen puoli hänestä on siellä jo uuden maailman puolella. Ja siellä on itse asiassa tuommoinen ihana kolibri.
kolibri siellä hänen kanssaan. Mä en tiedä, tarkentaako tämä ja näkyykö se kunnolla, mutta tämä kolibri symboloi sitä hänen henkiopastaan tai henkioppaitaan. Se on hänellä siellä mukana. Ja sitten lisäksi kiinnittää huomioon se, että hänellä on kruunu päässä. Ja se sitten taas edustaa sitä meidän kruunuchakraa. Eli sitä meidän yhteyttä universumiin. Eli henkioppaiden universumin avulla tämä uuden luomisprosessi voi tapahtua. Ja sitten sulle halutaan kertoa vielä, että sä oot siunattu. Miten kaunis tämä kortti on. Tässä on tosi korkea energia tällä hetkellä. Mun meni vasen korva lukkoon, nyt kun mä näitä puhun tässä. Sitten lähdetään katsomaan tarotkorteista selvennystä ensinnäkin sille, että mistä tässä on kyse. Minkälaisia neuvoja tähän hetkeen? Otetaan pakan pohja. Sitten otetaan tälle hetkelle, menneisyydelle, tulevaisuudelle. Sitten otetaan fokukselle. Nyt mulla on molemmat korvat lukossa. Ja lähestymistavalle yksi kortti ja oppiläksylle. Energia on todella, todella korkea. Ja kaunis. Tarkennusta sille, jotta minä saan tuotua tämän viestin niille, joille tämä on tarkoitettu mahdollisimman puhtaasti ja oikein tiedoksi. Siellä pakan pohjalla näkyy nyt tämä uusi alku, lanttien ässä. Eli saadaanko me nyt sitten, sit siellä on seuraavana miekkojen ässä. Käydään tämä sitten kaikkinensa läpi. Eli eilisessä tulkinnassa, vai hetkinen, oliko se eilen vai toissapäivänä? Siellä me saatiin maljojen ässä ja miekkojen ässä. Nyt meillä on lanttien ässä ja miekkojen ässä. Okei, sitten otetaan tälle hetkelle. Energia tällä hetkellä. Lanttien lähetti. Siellä hän pitää sitä uuden alun lanttien ässää sylissään. Eli siitä on olemassa jo tieto, että nyt on uuden alun aika. Sitten otetaan menneisyydelle. Siellä on näkökulmaa vaihdettu. On alettu katsoa asioita erilaisesta näkökulmasta. Hirtetty. Ja sen avulla on tultu tähän tilanteeseen, jossa nyt tämä uusi ihana alku voi alkaa. Sitten tulevaisuus. Tämä tarkoittaa tämä sauvojen kutonen menestystä, voittoa. Ai vitsi, vau, wow. Siellä on voiton seppele. Voiton seppele näkyy siellä sauvan. Joku teistä voi olla niin, että on jollain lailla esimerkiksi luovassa työssä. Mulla tulee tästä mieleen tämmöinen, siellä on, hän on niinku tämmöisellä esiintymislavalla. Parrasvalojen loisteessa ja siellä näkyy käsiä.
täällä yleisönä, eli jollain teistä voi olla myös tämmöinen tilanne. Onko niin, että on aika astua esiin niiden omien kykyjen ja tähän saakka saavutettujen ja opittujen asioiden myötä? Sitten kysytään, mihin meidän pitäisi fokusoida tällä hetkellä. Sauvojen ritari. Eli tämä on tekojen, tämä on tulienerginen kortti. Nyt olisi hyvä keskittyä tekoihin. Pitää mieli, ilo hyvänä, pitää itsestä huolta. Ja toi hevonen tuolla taustalla edustaa vapautta. Eli vapaus on tulossa myös sit näiden sun tekemien ratkaisujen myötä sinulle. Lähestymistapa. Tuomio. Eli uudelleen syntymä. Tämän muutoksen myötä sä oot syntymässä uudelleen. Niin kuin kuvastakin voi nähdä. Ja oppiläksy. Miekkojen kuningas. Miekkojen kuningas tietää, mitä hän haluaa. Hän osaa ikään kuin kattaa pöydän valmiiksi tulevaisuutta ajatellen. Ja hän on kyllä semmoinen niin kuin järjen ja logiikan mestari. Eli nyt tässä on jostain sellaisesta tilanteesta kyse, että mä en meinaa näe täällä maljoja lainkaan. Aina kun tehdään tarot-tulkintaa, niin täytyy kiinnittää ei pelkästään siihen huomiota, mitä siellä pöydällä on, vaan myös siihen, että mitä siellä ei ole. Ja täällä pohjallakin meillä oli lantti ja miekka, jolloin hyvin tämmöisistä niin kuin maadoittuneista aiheista puhutaan. Ja miekka edustaa meidän mieltä. Ja täällä on myöskin lantteja ja sitten täällä näkyy sauvoina tämä tekeminen. Mutta miekat, sauvat ja lantit esiintyy tässä tulkinnassa. Eli tämä on nyt neuvo jollekulle. Välillä niinkin päin, että älä anna sun tunteiden viedä sua. Eli ota ne tunteet haltuun. Ota ne tunteet haltuun. Ehkä näiden tekojen osalta, mitä tässä nyt jotakuta teistä pyydetään tekemään, niin nyt pitäisi siirtyä sinne mielen, koska sen takia meillä on ne molemmat. Meillä on rakkaus, meillä on tunteet, mutta sen takia meille on annettu myös meidän looginen, ajatteleva mieli, jotta me pystyttäisiin sitten sen avulla myöskin toimimaan tässä maailmassa. Me tarvitaan sitä myös. Ja jonkinlaisesta suunnittelusta tässä on nyt kyse. Ja miekkojen ässähän kumminkin tarkoittaa sitä meidän nimenomaan intuitiivista mieltä, mutta mä tulkitsen tämän niin, että tässä on kyse nyt jostakusta sellaisesta, jolla se on jo. Se näkyy täällä pakan pohjalla. Eli se intuitiivinen mieli on käytössä, se yhteys universumiin on olemassa. Ja nyt pitäisi niin kuin siirtyä siitä tekoihin. Ja tällä pöydällä halutaan nyt jollekulle teistä kertoa, että sä oot oikealla polulla. Se voitokas, upea, menestyksekäs tulevaisuus on sieltä tulossa. Mutta nyt sitten selkeästikin, niin jonkinlaisia tekoja tässä pyydetään.
Ja mä teen tässä välissä niin, että mä käännän kameraa ja sit lähdetään vähän selventämään. Että mä selvennän täältä Mä selvennän ainakin tätä oppiläksyä. Mä itse asiassa selvennän tätä oppiläksyä niin, että se auttaa teitä nyt kohdistamaan tämän viestin itsellenne mahdollisimman hyvin. Mutta käydään tämä vielä ihan kunnolla läpi ja sitten lähdetään selventämään jokaiselle horoskooppimerkille tämä oppiläksy-osio vielä sitten siihen lisäksi. No niin, ja sitten lähdetään hei pakan pohjasta liikkeelle. Lanttien ässä. Siellä nyt on todellakin se uusi alku tulossa ja nyt me saadaan neuvoja siihen. Lanttien ässä tarkoittaa uutta elämää ja uutta uraa. Eli kun täällä ei näy nyt rakkaussuhdetta, mä en sitä sano, että jollakulla teistä voi olla edelleen kyseessä rakkaussuhdekin, mutta kun mä en niitä maljoja täällä näen, niin mä katson ja luen tätä nyt näin. Eli sovella tätä tulkintaa siihen sun omaan tilanteeseen sopivaksi. Ja voihan se olla, että kun me mennään sitten taas tänne oppiläksykohtaan, niin siellä tuleekin ilmi se, että jollakulla nimenomaan onkin uudesta rakkaudesta kyse. Tämä on valmistautumista uuteen uraan. Ja se, minkä sanon, niin tässä lanttien ässässä on kaikista ässistä hitain energia. Ja se tulee täällä tässä hetkessä myös ilmi, mutta käydään se sitten läpi. Mutta siinä on hidas energia ja nyt kyllä jotakuta kehotetaan pysymään kärsivällisenä tämän uuden alun suhteen. Jotain arvokasta tarjotaan tässä nyt sen uuden elämän alkamiseksi sinulle. Ja tosiaan siis tämä voi jollekulle teistä olla uusi maadoittunut rakkaussuhde. Mutta on joka tapauksessa jotain kestävää ja vakaata. Jokin sellainen uusi polku, joka on kestävä ja vakaa ja kaunis. Se on portti uuteen elämään ja täällä sä oot astumassa sen portin läpi sinne portin toiselle puolelle. Eli sä oot jo näin pitkällä. Sä et oo enää siellä ihan totaalisesti sen portin toisella puolella, vaan sulla on nyt jotain tietoa, koska täällä tuli mun mielestä se ilmi, että sulla on se sun oma intuitio on niin kuin ollut käytössä. Mä oon näkevinäni sen nyt tässä pöydässä, että sulla on se jo olemassa. Ja sitten yksi, mikä on tämän lanttien S-merkitys, on se, että tämä tarkoittaa sitä myös, että ne sun manifestoinnit tulevat nyt niin kuin fyysisesti olemassa oleviksi. Ja sen takia meillä oli ensimmäisenä korttina Yin-energia. Se mukailee tätä samaa ajatusta, koska Yin-energia on manifestoinnissa se energia, joka on se vastaanottava energia. Eli Yang-energialla me manifestoidaan ja Yin-energialla me otetaan sitten ne meidän manifestoinnit tähän fyysiseen elämään olemassa oleviksi. Me otetaan niitä jo niin kuin siellä vastaan pikkuhiljaa. Ja sen takia sitä kuvataan näin, että sä oot jo, alat olla jo siellä vastaanottavalla puolella. Ja tämä miekkojen ässä näyttäisi sitä, tämä edustaa ilmaelementtiä, eli meidän mieltä. Uudet ideat eri tavalla. Ideat, jotka tulee intuition kautta. Ja tämä liittyy meidän mieleen, tämä kortti. Tämä liittyy meidän kolmanteen silmään ja intuitioon. Selvänäköisyyteen. Ja
Tässäkin voi olla jonkinlaisesta romanttisesta ehdotuksesta toki kyse jollekulle. Ja tässä kortissa on myös mukana voima. Oikeudenmukaisuus ja voima. Tässä on mukana se, että energia siitä, että minä seison sen takana nyt, mihin minä uskon. Eli täällä menneisyydessä meillä näkyy tämä hirtetty. Siellä näkyy nyt se, niin kuin mä sanoin, että se kärsivällisyys näkyy jollakulla ja siitä muistuttaminen, niin täällä menneisyydessä tämä hirtetty tarkoittaa myös jonkinlaista jumissa olemista. Mutta tällä sulle halutaan kertoa siitä, että jos tämä on ollut hidas tämä prosessi, niin sä oot ollut tarkoituksenmukaisesti jumissa. Tai kukaanhan meistä ei ole jumissa. Me aina vaan odotetaan ikään kuin lisätietoa. Tarkoituksenmukaisesti siinä odottavassa tilassa sielun kasvun takia. Ja siellä näkyy nyt, että siellä on menneisyydessä jo tapahtunut se valaistuminen niin sanotusti. Eli siellä on opittu ottaa jollain tavalla uudenlainen näkökanta asioihin. Nähdäksesi paremmin sun täytyy joskus ottaa uusi näkökanta asioihin. Ja silloin myös jotain täytyy lähteä, jotta jotain uutta voi tulla tilalle. Mutta täällä ei nyt niistä irtipäästöistä puhuta sen enempää. Ne on menneisyyttä, joten ne ei kuulukaan. Nyt tässä annetaan jo selvästi neuvoja sinne tulevaisuuteen. Ja sitten tässä hetkessä tämä lanttien lähetti. Ensinnäkin tosiaan siellä hänellä nyt on se uusi alku, uusi valmistautuminen siihen uuteen elämään, siihen uuteen uraan. Tälläkin näytetään sitä, että nyt se on sun hyppysissä. Se potentiaali siihen uuteen alkuun on olemassa ja nyt on sinusta kiinni, kuinka sä lähdet sitä asiaa viemään eteenpäin. Ja tämä lanttien lähetti, lähetithän on aina oppilaita. Eli samaan aikaan nyt jotakuta meistä halutaan muistuttaa tällä siitä, että koska lantti on maa-elementti, niin se tarkoittaa maadottumista ja jalat maassa olemista. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jonkun meistä olisi hyvä oppia itsekuria olemaan kärsivällisesti jalat maassa tämän asian kanssa kuitenkin samaan aikaan. Ja samaa aikaa tällä kerrotaan, tämän energialla kerrotaan siitä, että siellä tapahtuu sellaista vakauden löytämistä tällä hetkellä, uusien arvojen oppimista. Jollekulle tämä voi tarkoittaa myös hyviä uutisia. Esimerkiksi siitä, että rahaa on tulossa. Ja ehkä se viittaa tähän, koska täällä on tulevaisuudessa meillä tämä sauvojen kutonen. Että se liittyy tähän uuteen tulevaisuuteen, ne hyvät uutiset ja se, että sitä rahaa on sieltä tulossa, koska tämä on menestyksen ja voitonjuhlan kortti. Eli tiedä se, että menestys on tulossa. Sä voit luottaa. Sun intuitio on sanonut sulle, sä oot kuunnellut sitä sun intuitioa ja sä oot ihan oikealla polulla. Ehkä se tosiaan tarkoittaa, mun tulee tästä se esiin tulo niiden sun omien kykyjen kanssa. Se tulee tosi voimakkaasti mulle tässä mieleen, koska hän on tommosen, seisoo tommosella lavalla. Ja täällähän oli miekkojen ässässä meillä se oma totuus. Hän on puhumassa, laulamassa, mitä hän ikinä onkaan siellä tekemässä, niin sitä omaa totuutta. Oli sit kyse mistä tahansa elämän
eri osa-alueesta. Sä oot oppinut jo tietämään, mikä se sun oma totuus on. Sä oot ottanut tarvittaessa sen erilaisen näkökulman asioihin, sä oot oppinut. Se on ollut ehkä hidaskin prosessi, mutta se on löytynyt. Ja sä oot siunattu. Tää on tosi tärkeä tää kortti. Se on muistuttamassa siitä jotakuta meistä siellä, että vielä tämän menestyksen kortin lisäksi, että se menestys on tulossa sieltä sun elämää. Ja nyt sit fokus paikalle, kun meillä tuli tää sauvojen ritari, niin se on niin kuin tekojen tekeminen, taking action. Eli sua pyydetään nyt fokusoimaan tekojen tekemiseen tämän asian suhteen. Ritarit edustaa rohkeutta, voimaa, vapautta, visiota, eli seuraa sitä sun visiota, intohimoa. Ja tässä on taas sitten puolestaan nopea energia. Eli jos se on se rulla ikään kuin pyörinyt hieman hitaasti eteenpäin tähän saakka, niin nyt sua pyydetään fokusoimaan niin kuin nopeampaan energiaan ja siihen tekevään energiaan, siihen että ne lähtee konkretisoitumaan, että sä pääset sit siirtymään tältä harmaalta alueelta kokonaisuudessaan ja kokonaan ja kokonaisena sinne toiselle puolelle. Nyt tämä loppuosuus tässä asiassa vaatii tekoja, mutta sitten samalla pitää muistaa se kärsivällisyys, eli älä lannistu, mikäli asiat ei sitten kuitenkaan tapahdu hetkessä. Kaikki manifestaatiot toteutuu askel askeleelta, yksi porras kerrallaan, eli pysy uskollisena sille sun visiolle, sille tiedolle, mikä sinussa oikeasti jo on. Luota. Ja lähestymistapa kortilla tuli tuomio, joka kertoo siitä, että muista lähestyä tätä asiaa niin, että tämä on sulle uudelleen syntymän hetki. Uudelleen syntymähän on usein myös, ja jollekulle teistä ehkä, se voi olla kivuliaskin hetki. Mutta älä silti menetä sitä sun uskoa. Se lopputulos on hyvä, ihan niin kuin sun synnytyksenkin hetkellä. Ja tämä kuvitus, mikä tässä on, niin sieltä on syntymässä. Tässä suorastaan näkyy se, kuinka sä oot puhkeamassa kukkaan sieltä. Ja itse asiassa tämä jotenkin muistuttaa. Hänellä on sydänkeskus auki siellä. Mulla tulee tämä tulevaisuuden kortti. He on samassa asennossa, kädet nostettuna ylöspäin. Uudelleen syntymä. Että sä muistaisit sen, minkälainen hetki se meille kaikille on, sieltä elämän alusta saakka. Miten se uudesti syntymä tapahtuu käytännössä. Siinäkään ei auta meinaan sitä uskoa menettää sillä hetkellä. Se on todella suuri muutoksen aika, nyt tämä muutos, mitä sä olet rakentamassa. Se tarkoittaa isoja elämänmuutoksia. Uudelleen syntymä. Ja herääminen siihen omaan tarkoitukseen, joka näyttää tosi, tosi hyvältä.
Ja kun miekkojen kuningas on meillä oppiläksy paikalla, niin tosiaan niin kuin sanoin, niin sitä mieltä tarvitaan tässä kohtaa. Miekkojen kuningas on älykäs, hän tekee suunnitelmia. Suunnitelmien tekeminen on myös niitä tekoja. Hän on analyyttinen myös tarvittaessa. Ja lisäksi hän on visionääri. Eli se visionäärinä toimiminen, niiden uusien ideoiden ylöskirjaaminen, se kaikki, ne on kaikki niitä tekoja. Eli vaikka tämä tulevaisuus kuvattiin, että sä seisot siellä lavalla, niin ne teot on meille jokaiselle erilaisia, riippuen siitä, että minkälaista uutta alkua me ollaan luomassa. Jos on uusi liikeidea, mikä ikinä tämä nyt sulle onkaan, niin se visiointi ja sen sun visionäärin lahjan ylläpitäminen, koska se on sulla jo täällä, se näkyy täällä, muun muassa tällä miekkojen ässällä. Että sulla on se intuitio käytössä, koska sitä tarvitaan uuden luomiseen. Uuden luomiseen meidän järkimieli ei pysty. Se meidän vasen aivopuolisko. Se ei pysty luomaan uutta. Se on meillä sen vuoksi, että siellä meillä säilyy ne asiat, joita me ollaan jo koettu, mutta siihen toiseen aivopuoliskoon oikeaan. Ja sen käyttöön liittyy taas sitten se visionäärinä oleminen. Ja siellä on se intuitio ja se kolmas silmä. Ja se on se osa meidän mieltä, jota me tarvitaan uuden luomiseen. Koska sieltä löytyy se taito visioida ja nähdä, mitä se uusi voisi olla. Mielikuvitus, niin sanotusti, niin kuin jotkut sitä nimittää. Mutta sitten lähdetään selventämään tätä oppiläksykohtaa, koska tai sillä ajatuksella, että jokainen teistä saisi mahdollisimman hyvät neuvot nyt sitten tähän. Mä laitan hetkeksi poikki niin, että mä saan tilaa tähän pöydälle lisää. Ja eipäs itse asiassa ihan vielä lähetäkään selventämään, vaan sellainen lisätieto tässä kohtaa. Eli timestampit löytyy kuvausosiosta. Ja nyt lähdetään käymään horoskooppimerkeittäin selvennystä läpi. Ja tästä ykkösosasta tätä juhlatulkintaa löytyy lisäselvennykset merkeille oinas, härkä, kaksoset ja rapu. Ja osa kaksi jatkuu leijonan selvennyksillä ja siitä jatketaan leijona, neitsyt, vaaka, skorpioni, jousimies, kauris, vesimies ja kalat. Eli jos olet joku näistä kahdeksasta viimeiseksi mainitusta merkistä, niin ota tässä vaiheessa osa kaksi ja sieltäkin löytyy timestampit kuvausosiosta, niin sä voit sieltä näppärästi klikata suoraan sen sun oman horoskooppimerkin kohdalle, niin sun ei tarvitse käydä kaikkia selvennyksiä läpi. Ja sama tosiaan tämän ykkösosan kuvausosiossa löytyy juuri sen sun merkin oikea timestampi. Mutta lähdetään liikkeelle oinaasta. No niin. Sitten lähdetään oinaasta liikkeelle. Lisäselvennystä tähän oppiläksyyn tälle matkalle. Mahdollisimman hyvänä visionäärinä toimimiseen. Oinas. Kaikki oinaat, jotka ovat niitä, joille tämä viesti on tarkoitettu. Oinaan korkeimmaksi parhaaksi. Korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi.
Oinas. Sauvojen kuningatar. Tekoja. Sauvojen kuningatar on tekojen nainen nimenomaan. Okei. Ehkä teillä on jollakulla siellä, sieltä tuli rakastavaiset. Eli tässä on jonkunlaisesta yhteistyöstä kyse, koska täällä on sitten lanttien kolmonen. Sauvojen kuningatar, ne teot ja yhdessä me onnistumme, on sitten liikekumppanuudesta tai rakkaussuhteesta kyse. Sua pyydetään, koska rakastavaiset on myös valintoja, niin itse asiassa kun tämä kortti on näin päin, niin tämä tarkoittaa myös valintoja, tien risteyksiä. Eli saattaa olla, että sulla on nyt valittavana yksin oleminen, yksin tekeminen, mutta valitse sen sijaan se yhdessä tekeminen. Joo. Oho, onpas voimakasta. Kuolemakortti ja kohtalon pyörä. Uusi sykli, uudelleen syntymä. Uusi sykli, uudelleen syntymä. Suuri elämän jakson vaihdos on tapahtumassa tässä hetkessä. Tämä ei ole mikään pieni elämänmuutos, vaan tämä on todella suuri. Se uudelleen syntymähän meillä näkyy. Mutta nyt sen sijaan valitse tällä kertaa se yhteinen tekeminen. Tasavertainen antaminen ja saaminen. Jonkun kanssa yhdessä. Oli sitten liikekumppanuudesta tai parisuhteesta kyse. Ootko sä ehkä tottunut pärjäämään ja tekemään yksin? Onko se oppiläksy Oinaalle tässä? Se mulla nousee. Et nyt ei ole enää, ei tarvi enää. Tai sitten se voi olla jonkinlaista apua ulkopuolelta, mutta tällä kertaa valitse ja usko siihen, että sä et oo enää yksin. Täällä on itse asiassa lanttien kutonen seuraavana. Tasavertainen antaminen ja saaminen on se oikea valinta. Jonkun kanssa yhdessä. Sitten katsotaan seuraavaksi härkä. Onko siellä sydän Oinaalla muuten särkynyt menneisyydessä jollakulla teistä rakkauselämässä maljojen ässä? Että johtuuko se sitten siitä se, että se luottamus siihen toisen kanssa tai muiden kanssa, että siellä on jonkinlaisia huonoja uutisia ollut? Ehkä jollakulla teistä. Mut sit katsotaan härkä. Härkä. Härälle neuvo tähän tilanteeseen. Miekkojen kuningas selvennettiin miekkojen kuninkaalla. Eli juuri ne aiemmin sanomani neuvot pätee sulle täysin puhtaasti tähän kohtaan, härkä. Eli kata pöytä valmiiksi, pysy uskollisena niille sun visioille. Visionäärinä toimiminen. Sä tiedät, mitä sä haluat. Ja sä olet oikealla polulla.
Mitä muuta härälle? Kiitos, kiitos, kiitos. Onko sielläkin jonkinlainen valintatilanne? Katsotaan. Tien risteys. Aha, sieltä pomppasi vielä toinenkin. Joo, siellä näkyy jonkinlaista niin kuin vanhoihin asioihin keskittymistä. Sulla on täällä menneisyydessä on kaatuneita maljoja, mutta täällä sun selän takana, täällä oikealla puolella, eli tulevaisuudessa näkyy pystyssä olevia maljoja. Ja sua pyydettäisiin sun mielessä, eli näillä miekoilla, eli mielen elementillä, niin keskittymään siihen uuteen huikeaan alkuun, eikä siihen menneisyyteen. Eli siellä on jotain sieltä menneisyydestä, sellaista mikä on niin kuin nyt tässä hetkessä mahdollisesti hidastuttamassa, mutta miekkojen kuninkaalta on kirkas mieli. Hän tietää tasan, mitä hän haluaa, ja sä tiedät, sulla on se uusi alku, se uusi sauvojen ässä siellä jo on sun hyppysissä. Ja sitten täällä on vielä itse asiassa lisäksi sauvojen kakkonen, se on se manifestoinnin kortti. Eli älä anna näiden menneisyyden tapahtumien ikään kuin haitata nyt sitä, koska se, mitä sä ajattelet, sen sä luot todeksi. Eli tässä uuden syntymän hetkellä on tosi tärkeää niistä viivästyksistäkin huolimatta, niin keskittää ne omat ajatukset ja se oma manifestointi sinne uuteen alkuun. Eli jos sä pääset niistä peloista ehkä, jotka johtuu sieltä menneisyyden tapahtumista niin eroon, niin se olisi tosi hyvä neuvo tässä kohtaa. Sitten otetaan seuraavaksi kaksoset. Eli kaksoset. Miekkojen ässä. Kaksoset on lähtenyt kohti uutta alkua. Siellä on menneisyydessä, nyt kävellään pois sieltä menneisyydestä, eli maljojen kasi. Se menneisyys ei ehkä kaikilla ole ollut niin mitään aivan kamalaa, mutta sä tiedät sen, että siellä tulevaisuudessa on jotain vieläkin parempaa. Ja sä oot kävelemässä kohti omaa voimaa tämän myötä. Oma voima, oma totuus. Ja sitä sun oma, kato siellä se tulikin. Maljojen kasista sä oot lähtenyt saavuttaaksesi tämän maljojen ysin. Tää on just se, mitä mä olin lähdössä kertomaan. Eli se oma voima tulee sulle nyt tämän uuden alun myötä. Eli pidä se visio, se oma totuus. Pidä se kirkkaana. Vaikka siellä jonkinlaista viivästystä olisikin, niin pysy siinä sun omassa voimassa. Sä oot ihan oikealla polulla. Sä oot lähtenyt tätä kohti sieltä menneisyydestä ja siihen on olemassa syynsä. No niin, ja sit onkin rapu vuorossa. Eli ravulle opastusta, ohjausta. Oi, siellä on
maljojen ässä pohjalla. Vesielementti, niin kuin raku on. Jollakulla voi olla uudesta rakkaudesta kyse. Ravulle neuvoa, opastusta tälle oppiläksylle. Tuomio. Eli se tuomio oli meillä täällä jo. Lähestymistapa neuvona. Eli edelleen sama neuvo pätee nyt ravulle tähän hetkeen. Eli suuresta elämänmuutoksesta on kyse. Uudelleen syntymästä, herätyksestä. Tiedä se ja etene sen mukaisesti. Tässä pöydässä itse asiassa tämä miekkojen kuningas katsoo nimenomaan tätä tuomiokorttia kohti. Eli hän pitää sen uudelleen syntymän mielessä siellä. Nyt tuli liikaa. Lisää neuvoa ravulle. Lisäneuvoja ravulle tähän hetkeen. Tähän uudelleen syntymän hetkeen. Kiitos, kiitos, kiitos. Voimakortti, eli se sisäisen pedon, eli se luonteen kesyttäminen. Eli tämän uudelleen syntymän hetkellä älä anna sen sun mielen viedä sua nyt väärille poluille niin sanotusti. Eli pysy uskollisena, pysy voimakkaana siitä tiedosta, mikä se sun uusi elämä ja uusi alku on. Ja tällä kortilla, tällä sauvojen kolmosella tuodaan esiin, että jollakulla teistä saattaa olla sellainen tilanne, että se kärsivällisyys on nyt se, mihin sitä mielenhallintaa tarvitaan. Koska sauvojen kolmosessa tämä henkilö kärsivällisesti odottaa, että laivat saapuu satamaan. Hän on tehnyt manifestointityön jo, mutta sitä kärsivällisyyttä tarvitaan. Ja myös tätä vastaanottavaa energiaa. Ja täällä on muuten taas pakan pohjalla maljojen ässä. Eli pyydetään muistuttaa siitä, että uudesta rakkaudesta saattaa olla jollakulla teistä kyse. Ja se uusi rakkaus, jos on uudesta rakkaudesta kyse, niin saattaa olla maamerkkinen. Ja tai sitten saattaa olla niin, että sä oot tekemisissä jonkun maamerkkisen kanssa tällä hetkellä, jos on hänen kanssaan liikekumppanuudesta, mistä tahansa kyse. Mutta lanttien kuningas on jalat maassa oleva, sydämellinen, lempeä, rakastava, välittävä. Eli pysy sellaisena kuin olet. Ja pidä vaan se sun mielen vahvuus sillä välin, kun sä odotat, että ne sun kauniit manifestoinnit tulee todeksi. Ja se uusi alku rakkauden tai työn muodossa, se on tulossa. Siellä universumi ojentaa sulle tämän kauniin, kauniin uuden alun. Eli tiedä ja luota siihen, että se on sieltä tulossa kyllä.